Tanssiteatteri Hurjaruut on perustettu vuonna 1981 ensin semmoiseksi niin kuin kiertueteatteriksi, mutta 90-luvun alussa siirryttiin omiin tiloihin tänne Helsingin kaapelitehtaalle. Tanssiteatteri Hurjaruutin talvisirkus, se on Suomen suurin nykysirkustuotanto. Ja jokainen vuosi se on niin kuin upouus, kantaesitys. Täällä käy vuosittain 34 000 katsojaa. Tämä on 26. vuosi. Tänä vuonna esiintyjä on muun muassa Argentiinasta, Ranskasta ja Ruotsista. Tervetuloa Tanssiteatteri Hurjaruuttiin.